Moi! Ja tervetuloa ensi purasuun! Morjes! Minä olen Markus! Ja minä olen Jarno. Tänään! Vuorossa! Huppista! Ei valkyria! Joka! On! Ihan kiva peli! Eihän mä tiedetä vielä, koska ei olla pelattu. Toivottavasti meikäläisen pää kestää tuota virtuaalitodellisuutta tällä kertaa vähän paremmin kuin viimeksi. Totta. Viimeksi mulla kesti ehkä 5 minuuttia sitä Dirt Rallya. Tosi kiva. Eiköhän. Katsotaan mitä avaruusmeiningissä. Vittu. Joo. Se just. You know. Katsotaan, onko Eevan seikkailuttua avaruudessa siistejä. Juu, mennään katsomaan. Nekos. Aha, no niin. Nigapolis. Polis on niga. Tässä on nämä. Kaksi shippiä kanssa. Täytyy varoa, ettei mene tuonne vastustajan shipille. Muuten se on aika simppeliä settiä. Sehän vaan jotain asteroideja ja paskaa. Force the enemy to retreat by draining their resources. Fine. Feed them. Fuck. Neljästä setäkin ajo. Miinat, ilmeisesti. Siitä lähtee, saatan. Boom! Steven! Fuck you! Wee! Tuolta mennään. Wee! Jätän kämppiin tän. Vaa, joku tulee! Pak. Mennään. No, me helvettiin sä näin. Ei ole väliä, kunhan. Vielä yksi. Vähän vielä. Jumalantaan! Fuck. Jollain on joku satana hirveä katlinki, tosta kuuluu tämmönen. Shit, fuck, ass, titties. Vittu, nyt tulee.
Green. Kierretään tuon. Boom. Se on siinä. Aa, se on niin lähellä. Kierretään tuolta, että pak. Tulee! Fuck you! Tuolla olisi yksinäinen. Lonely Wolf. Wow. No? What the fuck? Oha, vittu mitä. Jäpä vetää kyllä vittu kaikista väleistä. Nyt mä en tykkää mennä alaspäin, se ottaa. Where are you? Fuck. No, peres. Takana tulee porukka. Tuolla. Jääpä vähän vetää vittu. Se et vaan pääse pakoon. Pak. Markus has his eyes on you. Pak. Äkkiä pako. Oh no! Hell yeah, man! Oi vittu! Oi, siinä oli kyllä vähän semmoista fiilistä. Hei, tää on tää Forge, missä mä liian. Mutta nyt mä tiedän tän kentän, niin mä voitan kai. Joo, tähän on sulle vanha tuttu. Siellä lentelee jo porukka, saatana. Pistä siihen flat-juttu vasemmalle. Siihen. Kameralla valitaan tätä. Kamera valitsee.
Vittu! Missä kaikki on? Nämä punaiset jutut on hudissa. Wow. Vitun Bessi. Bessimisti. Totta. Kokin on. Saatana! Wee!
Jumalauta! VR-setit on vedetty ja kyllä mä ainakin sanoin, että vitu hieno meininki. Oli kyllä, siinä oli actionia meinoina. Vähän liikaakin välillä. 7 minuutin matseja, kun noin nyt oli noin tota niin, deathmatch, team deathmatchit, mitä tuossa veteli, niin omasta takaa sanoisin, että jos 2 vetää putkeen, niin kyllä pää on aika sekasi. On, vaikka mekin vaihdettiin aina joka matsin jälkeen, niin oliko tää 4:stä viimeinen, mitä mä tein. Joo, se... Se alkoi olla jo vähän liikaa. Joo, ja sehän olikin mun mielestä 10 minuutin matsi. Niin no, joo. Toi... Se capture the flag. Niin, tai jotain semmoista. Mä en itse kokeilin noita capture-touhuja. Tosiaan vaan pintaraapasu. Tosiaan taisi olla niin kuin nää ensipurust on, että... Varmaan paljon eri pelimodeja tossa, ja sitten meillähän oli vaan se yksi alus, kun... Alus tosiaan tossa alus käytettävissä, että siinä on 4 alattavaa lisää, että... En tiedä sitten, onko niillä erilaisia ammuksia sun muita niillä muilla aluksilla. Totta, totta. No, graafisesti on upea ja äänimaailma on upea ja siis ihan helvetin upea. Niin kuin, fiilis on ihan siisti. Kyllä siinä uppoutui aika hyvin ja varsin kun lenteli kaikkien näiden tavaroiden välistä ja kaikista tunneleista, niin siinä kyllä... Se tuntuu oikeesti, että sä menet kohta sieltä, että oli pakko sanoa ja jäät ilmaan välillä, mutta... Vittu enää, ja vaikee, siis niinku, koska ihmisiä vastaan menee, niin kyllähän noi ihmiset ne osaa varmaan väistellä tekoälyä paremmin, tai en nyt tiedä, mutta ainakin oletusarvoisesti kyllä niinku, siis pirun vaikee oli saada niinku tappoja, että 3 tappoa sain parhaimmalla yrityksellä, niin muistaakseni. Mä sain vaan 5. Vaan 5. Tää oli eka kerta kun koitti, niin se oli vähän. Mut siis siistiä, vaikka ei saatana yhtään tappoa kettu olisi, niin kyllä se nyt hieno matsi on vetää. Että se lentelysi on hienoa ja se on hienon näköistä ja vitu hienoa ja siistiä. Kyllä, me voidaan varmaan vaan suositella tätä kaikille. Indeed. Mä itse nappasin tän PlayStation 4 kirpputoriryhmästä Facebookista. Mun mielestä parilla 25 € tai jotain, joku myy tän pois, niin vittu ihan järjettömän halpa, niin kyllä niin kuin hyvä diili oli. Mut mä en tiedä, tarjouksessa tätä nyt varmaan on ollut PlayStation Storessa sun muissa, mut 70, jos tykkää online multiplayer touhusta, tässä ei taida olla mitään single player modea, niin tota, en tiedä, kannattaako tästä nyt ihan 70 maksaa. Ehkä kannattaa, en tiedä. Niin. Mä tykkää. En maksais, koska mä tykkään enemmän niinku siis story-driven. Tuli mieleen vielä se, että jos tiedätte vanhan pelin PClle ja PlayStation 1:lle kuin Descent. Se on kuitenkin semmonen avaruusaluspeli. Niin vittu, kun tätä pelas, niin tuli just fiilis, että vittu kun ne sais niinku VR:nä. Ois vähän siistiä. Ne on hienoja pelejä. Totta, totta. Niin, semmonen tuli pieneen. Niin. Mä en maksais tästä 70, mutta jos tykkää online multiplayerista, että tää on vitu hieno peli kyllä. Tässä on hienoja meininkiä, näin, mutta... Kyllä, niin, jos niin. Skifistä tykkää, niin kyllä. Joo, ja suosittelen kyllä. Kyllä suosittelen minä. Ja Markuskin. Ja... Minäkin vain. Niin. Varmaan koirakin, jos se osais pelata. Niin. Ei koitettu vielä, mutta koitetaan ensi jaksossa. Koitetaan. Kiitos. Ei muuta kunnia.